No, tämähän on tosi mielenkiintoinen tilanne, kun niin suunnittelee tai suunnitellaan Anniinan kanssa näitä kohtauksia ja mietitään, että mitenkä ne 5-vuotiaat sen ottaisi vastaan ja sitten tulee se tosissaan se tilanne, niin sitten se on ihan hieno, tosi hieno ja opettavaista nähdä, että miten se oma suunnitelma niin kuin hyväksytään tai ei hyväksytä. Ja sitten vaihtaa suuntaa, hevonen komeasti ja vaihdetaan suuntaa. Nyt on vastasi kerran kai. Hieno, vasta taas nousi. Tuo prinssikin takaisin saireen. Ja prinsessa niin kuin ennen taas vastasi kerran kai. Miltäs tämmönen suunnittelupaja teistä tuntui? Kivalta. Kyllä se oli ihan niinku sille ok. Aika helppoa, mutta Ankeliaanakin mä olisin halunnut mennä vähän kovempaa, mutta mä vaan pystynyt lattialla, kun oli jotenkin nihkeetä. Kyllä se oli niinku silleen keskihelppoa. Hän tuli leikkuun. Piirtäminen oli kiva, sit se melijuttu ja kaikki niinku oli kivoja, mutta ei ihan jokainen ollut ihan yhtä kivaa. Mä tykkäsin aika paljon sitä laulusta, mutta olisin mieluummin vaan pöttitellä kuunnellut, mutta... Ai jaa. Mitä Urho? Kyllä se oli niinku silleen perfecto. Mutta niinku sitten mä en enää osaa puhua.